Solo. Venä, mikä se oli? I'm Han Solo. I'm Han Solo. I'm Solo. My mother is kind of homeless. Mitä? Mistä tää tyyppi puhuu? Koska niinku... Venä, ei Kuka puhuu mistä? pysty tarkkaamaan. Mitä? The demons, they're demons, they're after me. They watch me. Mikä toi oli? Typerät puhut. Mitä? Kiitos. Kiitos. Sä ootkaan niin paha ihminen sittenkään. Joku äijä sä aina liivaat ja sit kun sä menit jonnekin niin... Mitä? Yo, what? Tosissaan. Kuka Joo. Has. Kuka mukaan häkkäs potin? Miten En sä mä tiedä, hyödyt? tota Ainoa mitä sä... musiikkia Niinku, missä... Ainoa mitä sä niinku sillä voit... Niinku tehdä, äijä. I mean... All my fucking days. Mä tapaan itteni. Miksi? Vittu, kuole. Oho, hups. Arvo, sun pitää hyväksyä, että jotkut Äijä, tää on parempia vähän vaikea pelissä. tapella tässä, kun sä... I'm Solo. I'm how peak. Ei, mä en oo pelannut tällä hahmolla pitkään aikaa, mä en tiedä mitä vittua mä teen. Pitkään aikaa, mä en tiedä mitä vittua mä teen. Mitä? Mitä? Se osui suhun. Se hävis. Voitin. Wow. Yksi. Mä en oo pelaamassa. Vittu. Joka kerta kun se tulee väliin, niin mä oon liiallettu. What? Mä en ymmärrä yhtään mitä vittua tää tekee tää vittu hahmo. Mun muuvi. Mä oisin teleportannut, jos mä oisin voinut. Hyvä tässä pelissä, ei tarvitse... Hei! Hei! Nyt, hei, älä! Hei, vittu! Niin te sit sä, että jos sä oot tossa lasimuodossa, sä heität esim. Mua. Jos mä oon lasimuodossa, ja sä heität mua niinku tuossa